Hei, mä oon Päivi Heinonen. Mä oon Hiisin palvelupäällikkö. Mä vastaan asukasten myyntipalvelusta ja sen toiminnasta, asukastyytyväisyydestä sekä sitten totta kai siitä, että jokainen Hiiden heimolainen viihtyy meillä töissä. Jos mä en ole tekemässä asukasmyyntipalvelun vuoroja, niin mä viihdyn myös todella paljon luonnossa. Käyn lenkkeilemässä, oon mun avomiehen kanssa, ystävien kanssa, äidin kanssa. Mun mielestä joulussa on todella ihanaa se, että voi tunnelmoida tällä tavalla vähän niin kuin takkatulen ääressä ja näin. Mutta tietysti se, että on valkoinen lumi maassa ja näin, niin kyllä se antaa semmoista tietynlaista tunnelmaa talveen.